Ei tuulikaan ole nyt hyvä. Hyvä! Nyt meni 43 jo. Se oli varmaan pisi. Viimisellä tulee sitten. Hyvä veto, hiukan aukeaa. Petri Koskinen heittää. No nyt lähti. Hyvä. Outside. Saisi 22 metriä, se on. En mä siihen pysty tänään. Kyllä mun täytyy sanoa, että en mä syytä pelkästään tätä metsäkenttää, vaan mä syytän sen jalkoja. Se on ihan vapautta. Se nyt tuli testattua. Yli. Yli. No nyt meni. No niin. Oikein suunta vielä suuraa. Siinä se oli. Oli jo itse. Se lähti niin. Sä teit semmosen sä. Hyvin meni matalalla pitkästi. Kyllä antaa mennä. Yli! Matti ei...
Niin. Se oli joku selitys. Joku selitys. Niin. Hyvä, että siihen taas pannaan omaa.